niin moni on pyytänyt, että mä kerron sitten, kun tuomio tulee, niin tässä viimeinen update tästä asiasta. Tämän jälkeen meinaan unohtaa ihan koko homman ja keskittyä vaan mukaviin asioihin. Eli tuomio tästä taksiraiskaajan keissistä on nyt tullut. Se sai 3 vuotta ja 1 kuukauden vankeustuomion, ehdotonta vankeutta. Ja se määrättiin maksamaan mulle 3000 € kärsimyskorvausta tai mikäli. Muistaakseni tässä täytyy siis joku asia vielä tapahtua, että tämä on joku lainvoimainen, en ihan muista, mutta siis kuitenkin vankilaan pääsi. Sitä vankeustuomiota tässä haettiin ja se saatiin ja se on hyvä. Tässä nyt samalla kun ollaan, niin voin kertoa, että joo, olen tietoinen siitä, että musta jauhetaan ihan älyttömän paljon paskaa tällä hetkellä netissä, mikä niinku oli odotettavissa. Olen huomannut, että mua on syötetty tosi paljon siitä, että joo, olen ihan täysin keksinyt päästäni tämän jutun ja olen valehtelija ja itse on halunnut tätä YMS. Ja ei, se ei pidä paikkaansa. Luulisittekohan, että osaisin valehdella tuomareille YMS niin hyvin, että mua uskotaan tällaisessa tapauksessa. Ja myös se, että tämä kuski on kiistänyt kokonaan, että mitään on tapahtunut. Ja mulla on DNA-todisteet siitä, että on tapahtunut. Eikö myös tämä ole jo todistetta tarpeeksi sinulle, että mä en valehtele tästä asiasta? Mun mielestä on ihan sairaan huolestuttavaa, että jos nainen ilmoittaa, että hänet on raiskattu, niin heti tulee sadoittain kommentteja, että mä valehtelen. Sinä valehtelet. Mikä vitun motiivi mulla olisi valehdella tällaisesta asiasta? Ei tää ole mitenkään positiivista julkisuutta. Siis mähän käytän YouTubea alun perin ihan vaan sellaisena omana terapianani. Ja se, että mä jaan asioita netissä avoimesti, mä jaan sitä sen takia, että tää on mulle niinku terapiakeino. Ja siksi, että maailmassa on tuhansia ihmisiä, jotka käy varmasti läpi samanlaisia asioita kuin minäkin. Ja se on hyvä, että näistä asioista puhutaan ääneen eikä vaan vaieta. Ja mä olen saanut paljon kiitosta myös siitä, että mä olen tullut tämän asian kanssa julki. Mutta myös ihan hirveästi negatiivista kommentointia siitä, että haha, täällä vaan haetaan huomiota. Minkä vitun takia mä hakisin huomiota tällaisella asialla? Silloin alun perin, kun tämä asia tapahtui 2023, mä olin just aloittanut mun YouTube-kanavan. Ja mä tosiaan käytin sitä sellaisena niin kuin omana päiväkirjanani / terapian muotona. Se on jotenkin niin paljon helpompaa puhua kameralle kuin se, että puhuisi niin kuin toiselle ihmiselle vaan vuodattaa omia juttuja. Tai ainakin mun mielestä. Ja silloin tosi monet pyys multa, että voitko ilmoittaa sitten, kun tämä asia etenee. Joten mä päätin, että kyllä mä haluan teille kertoa, jotka on mua seurannut, että mitä tässä tapahtuu. Toinen todella huolestuttava asia on se, että miten paljon netissä ollaan silleen, haha, mitäs menit juomaan, itse aiheutit tämän itsellesi. Niin kuin alkoholi on kuitenkin laillinen asia, ja sitä tarjoillaan ravintoloissa ja baareissa ihan laillisesti ihmisille, joten oletettavasti ihmiset juo alkoholia. Ja se, että joku on humalassa kännissä, niin se ei poista sen koskemattomuutta. Se ei oikeuta ketään koskemaan siihen humalaiseen ihmiseen. On helppo syytellä silleen, että haha, sinä olit kännissä, itse teit tämän itsellesi. Mutta ei, se on se raiskaaja, joka tekee rikoksen, ei hän, joka on humalassa. Ja välikommenttina, mä en juo alkoholia enää. Mutta se ei johdu siitä, että mä yrittäisin estää tulevat raiskaukset. Humalainen ihminen ei ole se, ketä kuuluu syyttää raiskauksista, vaan se raiskaaja on se, joka tekee rikoksen. Se, että ihmiset lopettaa alkoholin juomisen, ei poista sen, että rikoksia tapahtuu. Rikoksia tapahtuu koko ajan. Ja myös tälleen jälkikäteen on tosi helppo viisastella sille, että minä olisin itse tehnyt paljon järkevämmin, minä olisin hakannut sen ja minä olisin juossut pois sieltä taksista. Joo, silloin kun ihminen on kokenut trauman, niin aivot ei ajattele ensinnäkään täysin selkeästi. Ja myös toisekseen minä olin humalassa, joten senkään takia ei ajatus kulkenut ihan niin järkevästi kuin tällä jälkikäteen voisi miettiä. Niin tämäkin disinformaatio netissä pyörii, että mä oon siis ollut taksin ulkopuolella
silloin kun tämä raiskaus on tapahtunut. Ja sieltä ulkopuolelta pyytänyt, että päästä mut takaisin taksiin. Ei, mä oon koko ajan ollut takapenkillä tällaisessa levollisessa tilassa. Ja kuski on tullut etupenkiltä takapenkillä minun päälle. Ja siinä ottanut mun housut pois ja raiskannut mut. Mä en ole missään vaiheessa ollut tämän taksin ulkopuolella ja sieltä pyytänyt, että päästä mut takaisin sisään. Ei. Eli siinä samalla on tapahtunut tällainen vapauden riisto minulta. Jälkikäteen mietittynä, niin totta kai mä olisin voinut vaikka puukottaa sen taksikuskin siinä. Mä olisin voinut juosta ulos taksista, mä olisin voinut tehdä mitä tahansa. Mutta mä olin siinä vaiheessa ilman housuja todella haavoittuvaisessa tilanteessa. Mulle huudettiin siitä, kun mä en ole käyttänyt ehkäisyä silloin, kun mut raiskattiin. Niin ehkä siinä vaiheessa mä vaan toivon ja anelen, että please taksikuski, minä olen tilannut tämän taksin kotiin. Voitko heittää minut kotiin? Onko se jotenkin niin eriskummallista, että kun tilaa taksin, on taksin sisällä, niin pyytää taksikuskilta, että pääsenkö kotiin? Mutta voihan sitä viisastellakin. Niin. Monet on pyytänyt, että mä sanoisin sen taksikuskin nimen, mutta mä en sitä valitettavasti voi sanoa. Mun lakimies sanoi, että ei kannata. Niin jos sä tosiaan sen nimen nyt jostain syystä tarvitset, niin nämä tiedothan on julkisia, että kyllä sen sieltä oikeuslaitokselta saa. Tämä video ei ole vaan mun tarina. Tämä on monen ihmisen tarina. Tiedä se, että jos sut raiskataan, niin apua on saatavilla. Ja kyllä suhun uskotaan. Puhu esimerkiksi jollekin ammattilaiselle tai ystävälle edes tästä asiasta. Sun ei tarvitse kantaa tätä asiaa yksin.